Tuossa meinasi ihan hermo mennä äskettäin, kun huomasin yhden jutun. Että näköjään tähän osmoakaan voi luottaa, tai sitten tuohon muistikorttiin. Eilen oli semmoinen päivä, että ajattelin, että tehdä piru viekö oikein kunnon näppäilyvideo tälle Osmolla sen takia, koska Osmolla voi tehdä. Näppäilyn aiheena on tää tyhjä tila täällä. Tossahan on sellainen homma, että nyt kun laskee sitten saunasta lämmin ilmaa tänne, tai täältä huoneesta, niin sehän menee noiden rakosien myötä tänne ylös, eikä tää on karun näköinen, täällä on näitä nokisia, piuhoja sun muita, niin ajattelin, että näppäillään tähän semmonen sisäkatto suunnilleen niinku tosta välistä tuohon väliin. Siinä sitten laitoin Osmon päähän kiinni ja rupesin näppäilemään tossa leikkasin levyä ja sovittelin ja maalasin ja kikkailin, niin joo, sit jossain vaiheessa illemmalla, kun oli, ja se kaikki niitä videopätkiä, koska mulla oli itse asiassa on täällä edelleen sellainen teline päässä, niin mä vielä tarkastelin, ne näkyi ja toimi hyvin, ja tossa on toi teline, niin kattelin, ne on hyvä kuvakulma ja kaikki toimii. Sit jossain vaiheessa illemmalla, ajattelin vähän ottaa grillaamispätkää siihen mukaan, niin joo, se sanoi Osmo, että muistikortin kanssa on ongelma, että laita muistikortti sisälle. Miten ne onhan se siellä, otin pois ja laitoin sama homma, taas otin pois ja laitoin. No sit se rupes toimii, ei mitään, ihan normi homma, niin kuvasin sit loppuiltaan siihen vähän grillaamishommia tässä ja muuta sellaista, niin äsken kun laitoin koneelle niitä videoita, niin totesin, että kaikki näppäilyvideot puuttu sieltä kortista, ei mitään ollut. No, kiitos. Mutta siihen nyt pääsin eilen näppäilyssä, että tein nämä levyt valmiiksi sinne ja tässä on reikiä, 3 kappaletta, niihin tulee tämmöset valot, alasvalot. Nämä on ihan tyylikkä. Nämä on valkoiset, mutta minä maalasin mustaksi niitä. Täällähän vissiin on. Onks täällä? Tommonen se oli. Noin. Tuolla lonkero. Tommonen fikkari. Niin. Pärjäsin sitä vähän sen. Ihan hyvän näköinen. Tässä on purettu osiin. Niin helpottaa tuossa maalausta. Nämä tulee noihin reikiin. Joo. Kaikkea minä saan ja päähän. Ja nyt sain sitten ton Osmon päähän. Katsotaas jos se toimis. Täällä on tää vanha S9, niin saa toimia meatterina tänään. Tässä on se päälle jo. Pieni valuma-astia joudutaan laittaa foliosta tommonen. Tää myöskin auttaa pitämään sen kosteena ton paistikkaan. Noniin, ja kato kretsäkin. Tää on riittävän kokoinen silti. Koska toi paistihan on myöskin aika pieni, niin ei se. Miten paljon, no ei tässä ole sit lappu enää, se oli joku 200 kiloa. Tommonen taitos tehdä. Joo, tässä tuli nyt vähän tämmönen näppäilyvideo, mutta näppäillään nyt sit tossa vielä. Onhan tossa nyt onneksi tää projekti, että saa ne levyt tonne paikalleen, niin ehkä siitä jotain saa irti. Mutta meni kyllä ihan maku tehdä vempaimeen. Hittoa, kun rupee tuollain temppuilemaan. No niin, siellä on folio. No ei se nyt mennyt hyvin tässäkään. Tuohon keskelle. Tänään en laita tonne ollenkaan noita savunpaloja, koska tästä tulee omenapuu. Ei omenapuu, kun toi valmis maustettu. Tää on Lidlistä se, mikähän se oli, mustapippuri, sipuli, joku tämmönen homma. Ihan tämmönen valmis kassu. Eli tähän pullersporkki tästä. Tässä kellonaikakin on nyt tänään tällä hetkellä 12. Voi vitsi, sen koko päivä jo mennyt tässä. Otetaan siitä siivu pois ja aukastaa paketti. Tää on myön huomannut, vaikka itse en nyt enää hirveästi käytä näitä valmismarinoituja. Tää on hyvä, tää toimii. Siihen pötköttämään se. Sitten tuossa on tuo tonkue, niin voidaan vähän hienosää. Se on siinä. Ja tästähän voisi pyyhkästä mähmää pois, jos katsoo, että lähteekö siitä mitään ja mitenkään. Eipä silloin väliä, mutta saadaan vähän tähän pintaan sitten jotain väriä. On siinä kyllä tanakka kakka päällä. Mut se on oikein hyvää kyllä tämä liha. Sitten se jännä hetki taas. Toimiiko miitteri vai ei? Otetaan joku hyvä. Tää on aika muuten tämmönen. Mikä tää on? Matala. Ei oo sellainen. No, se on nyt mikä on. Se on siinä. Sitten se jännittävä hetki, että lähteekö tää
Lähteekö? Ei ole yhteyttä yllättäen, mutta saadaanko se sinne? No niin, se on siinä. Taas täältä asetuksesta. Ei tällä ole mitään väliä, mikä se on, mutta otetaan täältä nyt niska. Koitetaan vetää se ihan tappiin niin sanotusti. Saadaanko tänne satkuun? No 99 varmaan, 98 on iso. Laitetaan se. Kokkauksen arvio voi olla epätarkka. Joo, kunhan ei kokkaa kauraa, niin se on aika lailla siinä. Sitten luukut pienelle. 21 vaan paistotila, joo, mutta sehän just laitettiin kiinni. Kyllä se siitä. No mitä tää nyt vinkuu? Täällä uskotaan, että se on siinä. Kerran vielä, niin hyvä heilu. Ai niin, ja vettä tietysti. Laitetaan sinne pieni vesi tänne pohjalle. Tätä voi tässä sit paiston edetes lisäillä. Nyt mie lähden syömään aamupalaa. No ei nyt aamupalaa, nyt on jo lounaan aika. Enpä sota näin. Kollan. Tänään voisi myöskin ottaa pari pientä mukia. Ai saakeli, miltäs täällä näyttää? Täällä ollaan 2 tuntia 6 minuuttia oltu munas ja 58 sisäinen 134 paistotila. Ai. Siitä se tulee. Ai että, hyvän näköistä settiä. Joo, täällä projektikin vähän etenee. Täällä on jo laitettu pikkasen levyä kattoon. Mulla on tämmönen valmis johtosarja, missä tulee tämmöiset liittimet ja siinä on justiinsa 3 haaraa näille lampuille, 3 paikkaa. Siis jonkun mestarin täytyy se tulla kytkemään. Eihän siinä ole muuta kuin tuon pistokkeen tilalle vaan jotain, joka sitten saadaan tuonne kytkettyä näihin muihin valoihin, että sitä voidaan sitten tuosta käyttää. Ja sitten hyvä tuppaa tulemaan. No, tuonne tulee levyä ja täällä sitä levyä on. Pitääkin laittaa tää sitten seuraavaksi. Siinä se nyt olisi. Valojen kytkentäminen vasta sitten ensi viikolla. Nyt ne on tosi tollasella piuhalla tuossa testikäytössä. Ihan asiallisen näköiset ja suht kirkkaat on. Ja näiden valojen kanssa myöskin, niin sitten varmaan näkee hyvin pimeään aikaan. Se sitten selviää, kun tulee pimeätä. Mites muuten porkki? Onko sisälämpötila jo folioinnin verran? 67, no onhan se. Ai vitsi, katsokaa kun tihkuu. Miehetään sen foljunyytti ja saa jatkaa jantumoa. Katsotaan tuot kollega följyy ja katsotaan se. Pitäisikö se heittää nyyttiin tässä pöydällä. Täällä on jonkun pitäisi siivota täällä ihan selvästi. Sä toi tonne, sit voi tehdä vaikka Jaakko kola jossakin vaiheessakin. Tosta. Folio. Niittifolio. Folio. Raikki. Voi pojat, se on hyvän näköinen. Mistä siitä saa kiinni? Onpas se pehmosen olo. No nytkö se menetti yhteyden? Kattokaa, tuli tommonen 30 senttiä lisää välimatkaa, niin jo hävis. Ei hävin. Okei, se toimii. Sitten nyytätään se. Tehdään tommonen ja sinne pistetään pieni tämmönen kookka koola mukaan. Tämä on kyllä erittäin hyvä tuoksu löytyy täältä, vaikka on tommonen valmis marinaadisetti toimii. Nyt se on tommonen hengittävämpi pakkaus. Antaa sen jantua. Meillä on mun mielestä ihan hyvät nämä speksit täällä. Niin muuta muutosta tarvita. Tää Spaderon sauhu muuten näyttää hienosti tässä sen idea, miten se menee sen lämpimän ilman mukana, eli miten ilmakin menee. Ja just tuonne, mihin se kuuluukin mennä. Eikä tuolta häviä. Au! Oh, toimii. Mitäs tää hiitteri kiukuttelee taas? No, se on semmoinen. Katsotaas. Täällä on aika... Onpa hyvä tuoksu.
Onpa se pehmonen. Näyttää siltä, että ei ole hirveän suuret hiillost, mutta kyllä se vähän hehkuja on se lämpöinen. Ai saagel. Tulis nyt jo kesä, se on ihan törkeä määrä, että jäät ja kaikkea kakkaa. Tästä nyt tuli vähän tämmönen, kun se eilin kuvailu meni tuon muistikorttiongelman takia ihan pyllylleen. Se nyt on tämmönen. Ai saagel. Siinä on halunen ja nyt pulletoidaan tai katsotaan ainakin, onko täällä mitään. Pitäis laittaa muuten toi grillausvalo päällensä. Onko täällä mitään grillausvalo hommia? Noin. Siellä se nyt on ja katsotaan, onko se nyt sit pulletoitunut vai ei. Ainakin näin. Kokonaiskynttinähän se on ihan pirun hyvä näköinen. Kuten nähdään, niin sieltä on myöskin se neste johonkin haihtunut. Onks pehmeät vai ei? Nyt täytyy ottaa se hattukamera. No, tossa se on. Seuraava kysymys onkin, että onko se pullet vai ei? Mites otan hattukamera. Katsotaas nyt sit. Onko pehmeä? Onhan se pehmeä. No, tää näyttää aika tämmöset pullet toituva. Joo, itse asiassa tämähän on aika tämmönen pehmet. Ei oo totta taas, miten niinku menee muussiksi. En muista enää mitä, mikä nimimerkki oli. Ja, eikä se nyt oo silleen väline, mut kattelin, että yks mestari laittoi tuubassa niin pullet porkin airfryerin. Se oli, mitä se oli, 2 tuntia, eikö se piti sit sieltä jotain tommosta. Ja itse mausto, siinä oli siis niinku kokonaisen reilu kiloa varmaan sit lihaa, niin oli teelusikallin suolaa ja pippuria. Ja sit kun se oli sen jälkeen, kun se oli kypsä, se jollain lihamittari kokeili, että se olisi saanut reilus 80, siis tää vedetty nyt satkuun tossa. Niin se veti ja veti ja kaikilla, sit lopulta irtos sellainen kimpale sieltä, niin sanoi, joo, tää on onnistunut hyvin. Melkein sanoisin, että se ei onnistunut hyvin. Mutta jos tykkää siitä, niin sittenhän se oli ihan ok. Lopputulos on mikä on, mutta jos se on hyvä, niin se on hyvä. Tämä meni ainakin aika lailla maaliin, mutta sitten olisi kiva maistaa tätä, että miltä se maistuu, mutta sillähän nyt ei ole väliä sinänsä, koska siihen ei ole voinut itse vaikuttaa pahemmin, että se on se valmis mauste. Mutta kuten sanoin silloin, niin tämä on hyvä mauste. Otetaan nyt pieni pala sieltä maistiaiseksi. Mutta tämä on kyllä ainakin pulletoitu hyvin. Nyt ei enää hirveän isoja paloja pitäisi olla. Ja rasva on kivasti sulannut. Kyllä se on, kun se on vähän homma. Mestara tekee, niin mestara batchia tulee. Ja tää tuli aika nopeasti, ihan siis kokonaisuudessaan vaan joku 6 tuntia meni nyt tänään tässä. Minä pidin aika kovas lämmössä. Sitten maistetaan, vaikka toi pala, siinä on hyvä tommonen siivi. Vähän blowt saappia, kato, tippu suoraan asti. On hyvä. Koostumus on täydellinen. Maku on ihan ok. Toimii. Ai saakka. Tässä on hyvä tommonen paistunut pinta, niin kuin nähdään, niin täällä on vähän tämmöistä väriä myös. Tämä voidaan sanoa, että niin kuin käsittämätön. Siinähän se taas meni eräs viikonloppu. Eilen illalla tapahtui jotain hyvin mystistä ja en kyllä osaa sanoa mitä, mikä syy, mikä juttu oli, mutta heräsin joskus. Yhden nurkki lyöllä tosta tuolista. Mulla oli kaadettu täys lonu tuohon, ei siis pöydälle vaan lasiin, ja kun maistoin sitä herättyä, niin se oli aivan lämmintä. Eli olihan sen hetki tullut torkuskelmassa. Aika harvaan tapahtuu tommosia seimumisia. Nyt on kuitenkin sellainen homma, että tästä videostahan piti tulla tämmönen enemmänkin niin näppäilyaiheinen video, ja tää sitten muistikortti Robleema piti siitä huolen, että se ei ainakaan onnistunut. Niin tehdään nyt sitten tämmönen normi länkytyssetti. Se on saunapäivä, se on myöskin
sunnuntai tänään. Ensi viikolla on onneksi lyhkänen töiviikko. Mielestäni. Tonne voisi pistää tuut. Siellähän se Nisa lämmittää. Eiköhän tää nyt ala olla tässä tää länkytyshomma, niin tuota pistetään täältä valoja poispäin ja ruvetaan tuota huottelemaan, että sauna lämpiää. Siinäpä se nyt sit olisi tää setti. Sauna lämpiää ja kivaa on. Tää on joo, täytyy kesemmällä sit värjätä nää uudelleen. Toinen kerros mustaa, niin se on vähän peittävämpi. Pääsee näistä sävyeroista pois. Ja tai listan tynkää voisi tonne laittaa. En tiedä, ei nyt mikään hirveän pahan näköinen, mutta ajattelin, että jos vetäis punaiseksi uudelleen nää uusi kerros. Ja täällä on. Tää on muuten... Mikähän tän on halkassa? Olisiko toi routavon? Ei se oo. Tai sit se on vaan lyöty toi naula silloin aikana, niin että se on halkassut tota ja sit se on vaan pikkuhiljaa edennyt. En tiedä, mut nää vois uusia ja maalata ja laittaa tän vielä ihan viimeisen päälle, niin tästä tulee ihan siisti. Se on sit lämpösemmän keliprojekti se, mutta eipähän siinä. Katsellaanhan taas ensi videon merkiksi. Kiva, kun katselit tämän ja palaillaan. Moi!